haluan kertoa siis meidän tarinan tästä, miten oikeasti matala lastensuojelu voi olla. Ja miten mekin luultiin siis, että me saadaan apu siitä, mutta se, että miten se apu todella oli jotain ihan muuta. Mä olen ennen siis jakanut ton videon siitä kuvina, minkälaista käsittelyä meillä on siis ollut. Ja miten nämä on niin epäonnistunut meidän kohdalla tosi niin kuin radikaalisesti. Ja siis tähän ei tule loppu, jos ei tästä puhuta. Ja mun mielestä tämä kaikki on nyt tuotava esille, ja tämä sen takia tämä video. Eli siis meillähän alkoi alamäki ihan täysin sillä, että kun yhdestä lapsesta ruvettiin tekemään tutkimusta ADHD:n puolelta sen takia, koska ei isossa ryhmässä opiskelu onnistunut. Ja tämän takia otettiin lääkekokeilu, mutta se lääke oli väärä ja annostus liian pieni. Vaikeat kontaktia me ei ikinä saatu niin kuin ammattilaiset. Meidän ainoa kontakti oli kouluterveydenhoitaja ja sekin oli hyvin vähäistä. Eli sitten meidän työskentely ADHD:n kanssa oli tosi mitätöntä. Sitten kuitenkin haettiin koulupaikan vaihtoa lapselle sen takia, koska tämä koululla ei ollut resursseja hoitaa tätä lasta tai olla siis tämän lapsen kanssa, jonka myötä saatiin nyt syksyllä täysin uusi koulu, täysin uusi opettaja, luokka kaikki, mikä oli siis ihan parasta, mitä voi saada. Nyt on sitten koulu lähti käyntiin se Puhtilasta, mitä mulle sitten sanottiin, että jos mä en mene sinne 7 viikkoa, niin mut saman tien sijoitetaan kaikki mun 4 lasta. Ja mähän sitten sanoin, että ei, että te ette voi sijoittaa teille perusteita siihen, että tällä kiristys mun mielestä on laitonta. Ja kuitenkin mä ajattelin, että mun on näyttävä tälle mahdollisuus, koska mä teen lasten takia tämän, ihan täysin lasten takia. Mä oon 7 viikkoa palkatonta. Mä oon siis töissä ihan täyspäiväisesti 100%:lla. Mun palkka taas tippuu useita tonneja, mut silti tein sen. Ja sovittiin sitten kuitenkin loppupelissä, että koska isä on arjessa mukana, että mä olen sen 3 viikkoa ja isä on sen 3 viikkoa. Me aloitettiin lasten kanssa tämä Puhtila-jakso sieltä sille, että se koulu alkoi. Ja se meni siis ihan hyvin. Loppupelissä mä tykkäsin ollakin siellä. Se oli ihan tosi kiva paikka. Eikä mulla ollut mitään negatiivista sanottavaa ohjaajista eikä mitään. Meni siis sujuu kaikki ihan hyvin. Siis meillä annettiin ihmeellisiä tavoitteita, mitä en kokenut, että ne olisi järkeviä. Mutta just yksi oli siis tavoitteista oli se, että lapset tekee koulun jälkeen läksyt. Ja sitähän sitten tehtiin. Mehän tehtiin koulun jälkeen läksyt siellä, kuten kuka tahansa. Lapset on kuitenkin vanhin on 14 ja nuori on 7, joten paljon siis jouduttiin keksiä tekemistä siellä, mutta sekin siis onnistui. No, totta kai taksien kanssa oli säätämistä ja tällaista, mutta nekin loput saatiin siis toimimaan. Ja nyt sitten ajattelin, että okei, että tämä jakso mun kohdalta on ok, niin nyt menee lapset sitten isän kanssa. No siitähän ei tullut siis yhtään mitään. Isähän päätti, että ei hän mene. Hän 3 viikosta oli sen 3 päivää ja koko se aika siinä oli sellaista säätämistä, minkä takia siis tämän meidän nepsilapsi rupesi reagoimaan tosi vahvasti, kun ei kukaan, meillä kellään ei ollut vastauksia siihen, että tuleeko se päivä huomenna vai ylihuomenna. Ja kaikki varmaan tietää, että nepsilapselle on tosi tärkeää tietää, missä hän on tunnin päästä, koska kukaan meistä ei sitä tiennyt. Tässä kohtaa sosiaalitoimi ei siis ottanut mitään kantaa koko asiaan, vaan siis nehän hyvin pitkälti antoi tämän toi jatkua. Ja kunnes sitten päätettiin, että isän kohdalta tämä työskentely lopetetaan ja keskeytetään, mutta mulla jatkui sitten kuitenkin etätyöskentelynä sinne ihan 7 viikon loppuun asti. No, tässä vaiheessa lapsi rupesi olemaan siis niin reagoin, siis hän reagoi tosi vahvasti siihen epätietoisuuteen, ja mun oli sitten niin pakko ilmoittaa, että hei, että tämä lapsi on saatava pois tästä tilanteesta, että tämä rupesi käymään henkisesti ja fyysisesti tosi raskaaksi meille kaikille, että muillekin lapsille, mutta erityisesti tälle nepsilapselle, jonka takia soitin, että mä haluan, että tämä lapsi menee vähän aikaa kiireiseen sijoitukseen, jotta sosiaalitoimi voi ruveta työstää tätä asiaa jollain tavalla, että tämä on pakko saada loppumaan. Ja mä ihmettelin, kun hän siis tosi mielellään sen teki, ihan kuin ei olisi, ja siis seuraavan päivänä heti hän ne siis löysi sijoituspaikan.
mikä oli mun mielestä tosi outoa, tosi nopea toimintaa, mutta okei, tosi hyvä. Ja seuraavan päivänä sitten pidettiin uudestaan tämä mielenterveyspalveluihin hakeutumisen palaveri, ja siinä samalla puhuttiin tästä, että olisi niin kuin lähdössä sijoitukseen 30. päiväksi, ja sitten oli taas, että ei, että tätä mielenterveyspalvelua ei tarvita, että on perhetyö ja nyt tämä sijoitusjuttu, että liikaa perheelle kaikkea, niin kuin edelliskertakin, että liikaa perheelle niin kuin toimintajuttu, että oli perhetyö ja kaikki tällaista, että mielenterveyspalvelut on liikaa. Sitten taas se kumottiin. No, sitten kuitenkin jatku se lapsi meni sen Lahteen, Nikkilään, 30. päiväksi sijoitukseen, ja siellä ainoa ongelmaksi tuli se, että lapsilla on hirveä koti-ikävä, hän halusi kotia. Niin se todettiin, että se on tosi vaikea. Että se yhteistyö meidän kanssa on tosi hyvä ollut. Mä oon käynyt siellä kerran viikossa, keskiviikkoisin, niin yleensä käyn siellä, lapsi on joka viikonloppu kotona. Ja sitten saatiin vähän silleen, me oli pakko saada, oltiin puhuttu ohjaajien kanssa siitä, että on pakko saada se miekapalvelu. Ja sitten se oli hankalaa, että se lapsi ei suostunut irtaantua musta tai perheestä. Niin sitten oli sen kautta haettiin se palvelu sitten Helsingissä tosi radikaalin keinoin, mikä oli tosi henkisesti mulle tosi raskas ja varmasti lapselle. Ja siis ihan koko perheelle, me oltiin niinku ihan ällikällä lyöty. Tai siis silleen, että en voi edes sanoa, miten huonosti voitiin. Ja mä ajattelin, että nyt meillä on palvelu, nyt me saadaan asiat toimimaan. Kun sitten toissapäivänä meillä oli palaveri, isä ei tullut palaveri ollenkaan, mä otin mun äidin tukihenkilöksi sinne, jossa kerrottiin, että sosiaalitoimi